Akuankka-lehtiä on ilmestynyt 3000 numeron verran. Jos kotona se on koko kattava kokoelma, se on noin 120 kiloa eli reilut 100 000 sivua sarjakuvaa, eli yhteensä 6 kottikärryllistä akuankkoja. Miten moisesta läjästä löytää haluamansa? Eipä hätää. Akuankka-lataamo on digitaalinen sarjakuvapalvelu, mistä löytyy kaikki Akuankka-lehdet. Akuankka-lataamo selaat helposti piirtäjän, hahmon, teeman, tää lehtiarkiston kautta ja vapaa haku. Se yltää ihan jokaiseen puhekuplaan asti. Kokeillaanpa hakua sanalla hyrysysy. Ja kas, yhdestä tarinasta tuo mainio sana löytyykin. Pitkillä matkalla on aikaa syventyä klassikoihin. Siksipä luen pelkkiä Karl Barksin sarjoja. Mikäpä sopisi paremmin laiturin nokkaan kuin lomateemaiset ankkatarinat. Hei, tässä lehdessä on harvinainen näky. Vessanpönttö Ankkalinnassa. No tuossa. Täällä takametsässä luen sepesarjoja välttääkseni pahimmat possuansat. Onpas niitä paljon. Suosikkin sen löytäminen käy siis käden käänteessä Akuankka-lataamon tarjoamiin vipstaakeihin. Joskin se on äärimmäisen koukuttavaa. Sarjakuviin on mukava uppoutua.